Siirtyminen uusiutuvien energialähteiden käyttöön on yksi planeettamme suurimmista tulevaisuuden mahdollisuuksista. Biomassat ovat potentiaalinen vaihtoehto fossiilisten polttoaineiden korvaamiseen. Puhdas energia on myös yksi nopeimmin kasvavista toimialoista. Suomalainen Fortel Components Oy on toteuttanut 10 omakotitalojen asuinkorttelin, jonka tarvitsema lämpö- ja sähköenergia tuotetaan puuhakkeesta alueen omassa CHP-laitoksessa. Korttelia ei ole liitetty lainkaan yleiseen sähkö- eikä lämpöverkkoon. Sähköntuotanto perustuu puun kaasutukseen. Alueen rakennukset lämmitetään sähköntuotannon sivutuotteena syntyvällä hukkalämmöllä, josta saadaan myös käyttöveteen ja ilmanvaihtoon tarvittava energia. Puu haketetaan ja kuivataan. 2 kilolla kuivaa puuta voidaan korvata noin 1 litra öljyä. Hake kaasutetaan puukaasugeneraattorin polttoaineeksi. Tämä on kestävän kehityksen mukainen tapa tuottaa sähköä, sillä puu on sitonut kasvunsa aikana yhtä paljon hiilidioksidia itsensä, mitä sen poltossa vapautuu. Hake kaasutetaan puukaasuksi, joka sisältää muun muassa vetyä, hiilimonoksidia ja metaania. Seuraavissa vaiheissa kaasu jäähdytetään ja suodatetaan puukaasumoottorille sopivaksi polttoaineeksi. Laitoksen hyötysuhde on korkea, koska sähkön tuotannossa syntyvä hukkalämpö hyödynnetään rakennusten ja käyttöveden lämmityksessä. Kaikki alueen talot on rakennettu matalaenergiatasoon. Koealueella on muun muassa Suomen tiivein omakotitalo. Korttelin asunnoissa on normaali sähköjärjestelmä. Alueella on suosittu energiaa säästäviä ratkaisuja, kuitenkaan tinkimättä asumismukavuudesta. Tällainen konttivoimala on osa tulevaisuuden älykkäitä sähköverkkoja. Konttivoimalassa voidaan tuottaa asuinalueen koko sähkö- ja lämpöenergian tarve. Sähköautot toimivat tulevaisuudessa osana asuintalojen sähköjärjestelmää. Esimerkiksi 6-henkisen perheen vuotuiseen sähkön ja lämmön tarpeeseen sekä sähköauton lataamiseen riittää noin 20 kiintokuutiota puuta. Sähköautot toimivat tulevaisuudessa osana kodin sähköjärjestelmää. Silloin kun kulutus kotona on suurimmillaan, energiaa voidaan ottaa myös sähköauton akuista. Esimerkiksi yön aikana, kun kulutus kotona on minimissään, ylimääräinen energia voidaan varastoida auton akkuihin. Kehitämme kestävän kehityksen teknologiaa, joka mahdollistaa tulevien sukupolvien elämän puhtaammassa elinympäristössä.